Ja ihan äkki hakee vähän suun koska. Ja mä oon Niko Kivistö, Mäntsälästä, 21-vuotias. Mä toin tänään tänne mun vanhan Volvon, mikä näkyy jossakin vaiheessa tässä videolla. Ja ollut vanhoja jenkkiautoja sun muuta. Aika pitkälti jo lapsuudesta asti tykännyt autoista. Kaikki videopelejä pelannut ja niin kuin kaikki muutkin. Mun tärkein viesti tässä pyörässä on oikeastaan se, että no, mä oon oman pyöräni rakentanut menehtyneen pikkuveljen muistolle. Hän rakasti muumeja. Ja tärkeä viesti siinä on se, että osataan kunnioittaa läheisiä. Ja se, että nyt itsekin kun jatkossa ajaa, niin pikkuveli kulkee aina mukana. No mä aloin käymään jo aika nuoresta pitää kaikissa näyttelyissä, Amerikan Karsoussa ja mitä muut nyt täällä Suomessa pidetään. Ja 2019 vuonna rakensin mun mopon, mistä tulikin sitten yllättävän hieno omasta mielestä. Päätin hakea se MP-messuille ja sieltä sitten tuli kutsu tänne Amerikan Karsouhun. Ja sitten tässä on nyt ollut kaksi autoa täällä näyttelyssä itsessä ja tullut käytyä muutenkin pienestä pitäen. Morjes, mä oon Lauri Heinonen. Ollaan American Car Show 2024 ja ollaan meidän osasto edessä. Autoista mä oon aikanaan innostunut kiitos oman isäni, eli ei oo mitään motorsport-taustaa, mutta hän on kuskannut mua esimerkiksi näihin autonäyttelyihin ja kaiken näköisiin autokilpailuihin. Niin sieltä innostunut aiheesta. No mä varmaan haluan suomeksi tuoda esille omaa kädenjälkeä ja että mitä pystyy itse tekemään, pääsee tämmöisiin näyttelyihin, että sekin on itse aika iso saavutus, että pääsee kaikkien näiden hienojen vehkeiden ympärille tänne ja sitten kaikki rohkaisee niin kuin nuoria rakentamaan näitä autoja, että nekin pystyy siihen, ettei se ole mahdotonta. Toivottavasti meidän läsnäolo täällä innostaa paljon nuoria ja miksei aikuisiakin esimerkiksi aloittaa drifting-harrastuksen tai ylipäätään rakentaa autoja. Tämä on tosi palkitseva harrastus, vaikka vaativa, niin suosittelen. Moi, mä oon Jukka, American Cars on luova tuottaja ja mä haluan kiittää kaikkia teitä, ketkä osallistuitte tähän kevään tähtihetkeen. Nähdään ensi vuonna.